mahtuu vaikka kuinka paljon. Yöskin mahtuu. Niin mahtuu. Tänne. Yöskin mahtuu. Niin mahtuu. Pitäisikö meidän laittaa? Joo. Kokeillaan. Pysyykö ne auki? Pysy ne. Mä kerroinkin aikaisemmalla videolla, kun mä olin haaveillut tuohon meidän keittiön nurkkaan semmoista vanhan ajan ruokakaappia. Mut sitten tää ruokakomeroitsi olisi rakennettu ihan semmoinen. Minä katson noit tätä. Mä tiedän sen. Meillä on just herännyt se Nalle-kaveri mukana. Niin sit me käytiin Lenniksen kanssa kirpparikierroksella ja löydettiin toi kaappi. Ja musta se oli niin ihana, että mä halusin sen. Se saa nyt sitten olla mun ruokakomero. Mihin Nanne menisi? Kaappiinko? Ei. Oikka istumaan? Se voi tulla istua tänne kaappiin. Se voi istua äkkiäpä. Tässä se voi istua. Sitten mä laitan. Mä oon tähän ottaa valmiiksi jotain kurkkeja, mitä mä haluan tänne laittaa. Teet kurkki pois. Mihin niin puuttuu. Hyvä kun huomasit. Tuotakin puuttuu. Niin puuttuu. Meidän täytyy laittaa siihen. Äiti ottaa nää. Tästä ei saa puuttua. Mä tykkään, mä oon jotenkin ihastunut nyt tämmöseen, kun on vähän tuommoista raitaa. Musta se on ihan. Me maalattiin tää maalaosa tästä seinästä, niin täällä on vielä näitä maalaussuojia. Minä kannan näin. Kanna sinä se. Sinne ei ole vaan vielä laitettu mitään sisälle. Minä laitan tän tonne. Joo, se sopii sinne tosi hyvin. Tonne kaupat. Tonne. Mä tarvin vielä toisen. No niin. Laittaa kaikkiin, mutta kokeillaan nyt. Tuohon puuttuu ja kyssi noin. Niin, me voidaan kokeilla vähän, miten tänne mahtuu. Ja sitten me voidaan alkaa täyttää näihin kaikkia meidän noita jauhojuttuja. Saadaan ne pussit pois. Ne saa pikkuiset tuolla. Ne saa olla siellä. Se sopii sinne. Sitten otetaan. Täällä on vielä tämä. Tää on sekin. Siellä on vielä tuo. Täällä. Ja tää on oma mies täällä. Se saa olla siellä. Sä oot tosi hyvä järjestelemään. Noin, sit me voidaan tonne laittaa jotain niitä pusseja. Katsotaan. Siinä on nyt nää. Sitten otetaan nää. Sitten nää. Sitten nää. Sinne. Laitetaan ne teepussit tänne teepurkkiin. Sitten toisesta paketista vielä. Mistä toisesta? Tässä on toinen teelaatikko. Jätettekö me se pöydälle? Siinä. Voin kantaa sen sinne. Jätetään noin sitten roskiin. Sitten laitetaan ne tänne ja laitetaan noin tuohon. Hyvä, kiitos. Ja siinä olisiko kuulu. Laitetaan roskikseen. Laitetaanko nyt tää kiinni? Laitetaan laittaa vielä tää. Nyt. Tänne kahvi. Ja sit voi vielä nää kahvit. Myös yksi avattu teepaketti. Onko niin väärin? Mitä mä voin laittaa sinne? Me voidaan laittaa tänne vielä lisää. Tänne mahtuu vielä säilytykseen lisää. Me voitais laittaa näihin purkkeihin noi puurot. Sopiiko? Sopii. Laitetaan. Pidätkö sä noita? Joo. Äiti ottaa täältä nää purkit. Otetaan nää isommat, niin ne mahtuu. Sitten ne pitää kirjoittaa näihin lappuihin päivämäärät ja
ja tuota, mitä se sisältää. Tuo tuoksuu ihanalta. Niin. Tuoksuu sitä. Ihan suklaata. Sä sait sen auki. Kaadetaanko yhdessä sitä? Äiti kaataa tämän ensin. Minun kautta isse. Kato, se oli just sopivasti siihen. Nää on niin paljon ihanempia, kun saa laitettu lasipurkkiin. Näyttää niin paljon kauniimmat. Musta se on kivempi sit ottaa sieltä. Tää oli suklaapuuro, kun meidän pitää kirjoittaa lappuihin vielä, mitä me laitetaan. Otetaan toi siksi aikaa siihen. Mm. Sitten kaadetaan se tänne. Joka on isse. Joo. Tosi hienosti, Vella. Siellä on vielä. Onko siellä? Noin. Tämä oli hedelmäpuuro. Mm. Mm. Ihana tuoksu. Niin. Laitetaan nämä, meidän pitää kirjoittaa päivämäärät. Meidän pitää katsoa sieltä. Mä ostin Klaas Olssonilta tämmösiä liitutaulutarroja ja sitten tommoset tussit, niin ne siihen voisit kirjoittaa päivämäärän ja mitä siinä on. Mm. Ei sukkaa puhua. Varasta ennen. Mm. Minä 28.6. 22. Siis otetaan nekin pois. Otetaanko takin pois? Sitten tämäkin. Menikö se vähän vinoa ehkä silti? Sukka. Tää oli hedelmäpuuro. Tuo oli sukka. Se on suklaapuuro. Minua on. Mennäänkö sä äidille sen suklaapuuron? Laittaaks me sekin? Joo. Mennäänkö sä sen suklaapuuron äidille? Se on tosi painava. Niin on. Aika painava. Avo. Mennään kaikki. Nyt laitetaan nukkuun. Minä nyt voit laittaa kiinni. Voidaan sitten järjestellä lisää vielä. Otetaanko nyt aamupalaa? Se on kiinni. Hyvä. Se onkin jo. Sitten otetaan nämä. Sitten me voidaan vähän syödä aamupalaa. Sä et ole vielä saanut aamupalaa. Niin. Mitä sä haluat aamupalaksi? Mikki, auta ne, mitä ne on siinä nivakasta ja kauhean saatta mitään. Äiti laittaa. Oho, äiti vähän sotki. Siitä voi sotta pitti. Olenko? Olet. Mitä sä haluat leivän päälle? Ei kukkua, vaan uusi kukkua. Okei. Okay. Ja naama. Minä voin tekeä sinulle naama. Joo, mä voin tehdä kurkuista naaman. Äiti. No? Laitaks mä tänne nyt naaman? Silmät ja suu. Onko hyvä? On. Mennä pöytään. Se mitä mä halusin vielä tehdä meidän keittiössä, mä halusin vaihtaa nää työtaisot tummaan puuhun, tämmöseen mikä tässä on tää hylly. Musta olisi ihanaa, että olisi sellaista, niin mä halusin jossain vaiheessa ne vaihtaa. Musta tuosta tuli niin paljon korikkaampi, kun sai ton tapetin tuohon seinälle. Tää keittiö on aina semmonen, kun me tehtiin keittiöremontti, oli purettu kaapit, niin me ei oltu noille seinille tehty mitään. Että ne oli jäänyt sellaiseksi, mitä ne oli sitten alkuperäisenä. Mä olin miettinyt aina, että mä haluan tähän ehkä jonkun tapetin. Ja nyt kun
löytyi ihan tapetti, niin musta se on, se teki tässä tosi paljon korikkaamman. Ainoat noi verhot jäi vähän lyhyeksi. Mä halusin tähän pellava verhot. Että verhot mä aion vielä vaihtaa, mutta mä laitoin nyt noin siksi aikaa, kunnes mä saan sitten uudet verhot. Väsyttääkö vielä? Joo.